No niin, ensimmäinen kierros on takana. Miltäs rata maistui? Ratahan on älyttömän hieno. Ei ole pitkin aikaa ollut noin mukavia, kun on noita nypyn ylityksiä. Se on vähän erilaista kuin normaalisti sprinttiä. Tuo jääosuus on hieno, kun sieltä saa vetää isoa kovaa. Lopussa on vähän tuollaista, mitään sanomatonta syherää. Kai sitäkin täytyy jossain olla. Miltäs ensimmäinen kierros ajollisesti tuntui? Enemmän pitäisi olla valkeen rottia vetää koppiin noihin ylityksiin. Eihän se hyvin mennyt, kun 23 sattui laittamaan kakkosena. Toi on kuitenkin kaksi vetosista toiseksi nopein aikaa. Ei oikein huonosti mennyt. Täytyy olla ihan tyytyväinen. No, ei muuta kuin onnea seuraaville kierroksille.